Moi! Mä täällä taas. LPS Kettu 2. Mulla on hikka ja flunssa. Ja mä röytäsin. Niin, että minä haluaisin näistä minun petseistäni. Mäkiksi, koljeit, seisovisi kissoi ja populaarsaalion niitä petsejä. Oliko joku muuta? Ei. Joo. Niin, että kun jotkut petsit on niin hyviä, mä välttämättä haluan niistä 2 petsiä. Ja mä en oikeesti halus luopua näistä petseistä, mut kun nyt mä oon tehnyt tämän videon ja uskallun luopumaan näistä petseistä. Okei, mä kolittelen täällä, mutta toivottavasti pidätte petseistä ja tässä niitä sitten tulee. Sanokaa numerojärjestyksessä. Mä en halua mitään sekunteja tai minuutteja. Aloitetaan. Tässä on numero 1. Tällainen hyljä. Se on sika hyvä kuntoinen. Paitsi tuossa silmän alla on tollanen punainen läikkä. Ja tossa on valmis virennä tossa. Jotain ihme likaa. Mä saan ehkä pois. Katsotaan. Joo, muuten ihan sika hyvä kuntoinen. Koipetselu. Kun näyttää kamerassa, niin kaikilla petsillä on tuolla musta reikä. Juu. Sitten toka on tällainen lintu. Niin, tässä ei muuta. Toi muuten hyvä. Tuolla on joku valmistus vieressä on pois. Joo. Sitten muuten ihan hyvä kuntoinen. Meillä on LPS, toi, joka on joillain linnuilla. Laitan tuohon, se on 2. Sitten mennään toiseen lintuun. Noin. Sitten on noin. Tällainen ihana petsi. Tuolla ei ole mitään valmistusvirheitä, nämä kuuluu siihen. Ei ole yhtään mitään, mä sain tän eilen. Joo. LPS lukee tuolla. Joo, tätä tehdään. Mä otan sen pois nyt. Noin, moni pois. Tuolla on numerot. Reikäpepussa. Noin. Sitten tää on siis 4. Mä laitan nää numerojärjestykseen. Tyhmä minä. Näin pitää vaihtaa paikkoja. Noin. 1, 2, 3. Tässä on 4. Ja muuten mä en ole mikään vaihtopetsi. Mä en oo vaihtopetsi. Tää on niin ihana petsi, mä en oo vaihdosta todellakaan. Tällainen heppa. Ei oo mitään. Ei yhtään mitään. Reikä. LPS jalassa. Ihan hirveän puhdas. Mä sain teille. Tästä mä haluan välttämättä märkkiksen tai seisonkissan. Anteeksi, mun käsitteli vähän eteen. Se on siis 4. Mä en jaksa laittaa sitä pystyyn. 5. Näitä on siis, en mä muista, jonkun verran. Mä nousen istumaan toi makuasento vatsaan. No. Sitten, mikä ihmettä kuuluu jotain kolinaa. Mä otan hyvän asentoon. Tällainen ihme ötö
tällainen kuvakuoriainen. Voisi olla leppäkerttukin, mutta voitte sitten maalata tuonne noin pilkut. Mä olin maalaamassa muku. Mä ajattelin, että mä vaihdan nää. Tällainen LPS lukee tuolla päässä. Aika oudon muotoinen pää. Tuollainen kukka tossa. Niin. Juup. Sitten seuraava. Mun Bambi ja mun ainoa Bambi. Nää on siis melkein mun ainoita tällaisia. Eli tää on mun ainoa hylje. Tää on mun ainoa tällainen lintu. Tää on mun ainoa heppa ja tää on mun ainoa Bambi. Ja muutkin on sitten mun ainoita tällaisia. Joo, mutta mä vaihdan näitä vaan niihin ihaniin juttuihin. Ihaniin petsiin. Niin, joo. Ja hei, tyhmä minä. Minä olen ihan tyhmä. Te vaihdatte sitten eka, koska minä olen todella luotettava. Te vaihdatte eka, koska mä en voi luottaa muihin. Mä oon sitten oikeasti todella luotettava. Täällä on aika pimeätä. Että mä laitan valon päällä. Joo, vaikka täällä paistaakin aurinko. Täällä on kylmä, koska talvi. Heräsin asti. Joo. Nyt siis, joo, mä häivin tästä ruudusta. Tässä on mun Bambi. Tällaiset tähdet tossa. Otassa. Joo. 2 valmistusvirhettä toi. Ja tuolla. Jalas. Toissa. Sitten tuolla lukee LPS. Ei muuten on ihan sika hyvä kuntoinen. Täällä on aika päivä valmistus. Niin paljon, niin mä laitan seuraavat tohon eteen. Nyt on enää, montaks mä oon nyt? 1, 2, 3, 5. Sitten on 4 vielä. Mulla on täällä vielä 1 petsi. Anteeksi. Mä puhdistan siitä se oikein helkasti. Eli halkan poistoaineella. Mä aloitan nyt siitä. Noin. Nyt on siitä tällainen petsi. Jos. Sanokaa sit tuolla, jos ette halua näitä pois. Tossa on tuolla sakkimaltavaa. Yksikamma. Käännän lampuun vähän tänne päin. Tästäkin valtavaa. Tuolla on vähän tästä oudun väristä. Joo. Noin. Sitten. Miten muu hävis? Ne mä nyt laitan. Tuolla. Joo. Tää on sit LPS. Lukee. Ei missään. Joo. Sellainen petsi. Toi oli sitten 6. Niin kuin mun muistikuvan. Ei kun se on 7. Ootapas mä lasken. Joo, 7. Sitten tulee 8. Tällainen. Ihana petsi. Tää on mun ainoa tällainen kissa. Ja tää on mun ainoa kissavetti. Tällaiset. Tässä ei oo mitään vikana. Anteeksi. Tuo on mun nimikirja. Noin. LPS tuolla. Muuten todella hyvä kuntoinen. Tästä on hausia seisovan kissan. Sitten myös yksi kissa. Sitten mä oon
söpönpösi. Tällainen söpönpösi. Tuossa on tollanen silmäs tollanen viipympyrä. Ei mitään saasta. Musta reikä taas. LPS lukee tuolla. Valkoiset korvanpäät. Muuten näin söpö. Tästä mä haluaisin oikeesti sen mälkän. Sitten tuolla on vielä 2. Ne on saatu myös eilen. Että tällainen chinchilla. Tästä mä haluan Szechuan kissan. Niin. Tällainen. Tää on yksi söpönpetsi. Sitten tuossa on toi tällainen kuvio. Sitten muuten ihan hirveän hyvä kuntoinen. Tuolla lukee LPS. Vatsassa reikä. Sitten on tällainen kilppari. Täällä on myös tuollainen kukka. En tiedä missä nämä huuspetseet alkaa olla näitä huudemerkkejä. LPS tuolla. Ei mitään vikaa. Tuolla vatsassa reikä. Joo, siinä oli mun petsit. Toivottavasti piditte. Joo. Nähdään sitten ensi kerralla. Moi moi!